Never stop the madness. Never stop the madness. Sitten vaan vetää täysin. Liikaa miettimään, kuitenkaan sillä tavalla muuttu mielipiteitä. Toivoisin, että ei tarvitsisi olla se viihde julkisuuden henkilö, josta sitten, että pääsee ikään kuin sit esille. Festarit on täällä taas ja Festarikesä 22 starttaa nyt. Mä oon Katri, tervetuloa tänne kanavalle musasisältöjen pariin. Ja tänä kesänä tässä sarjassa me tullaan kiertämään eri festareita. Ja vähän sieltä silleen raportoimaan, että miltä se Festarikesä 22 näyttää. Ja me tullaan selvittää, että millaista on olla taas tälleen isosti festareilla artistien, tapahtuman järjestäjien ja kävijöiden näkökulmasta. Nyt mä oon silleen pakkaa mun kamoja ja tsekkaa, että onks sadetakki, esipullo, jotain sellaista. Festarikesä 22, let's go! Hei Pihlaja. Hei. Miten sä valmistaudut keikkoja varten? Onko sulla jotain semmosia tiettyjä rutiineja tai muuta? Ei mulla mitään sellaista spessurutiinia. Et mä tykkään ottaa sille jonkun oma hetken siinä meikkailla vähän ja juoda lasin kokista tai vissyä tai alkoviiniä. Mitä sä ootat nyt festarikesältä 2022? No, tämähän on ensimmäinen festarikesä mun niin kun omalla keikalla. Odotukset on korkealla. Tulee varmaan siisti kesä. Entä millaista se silleen on ollut, kun tavallaan säkin oot just isommin tehnyt läpimurtoa tässä tälleen korona-aikana, ei ole normisti silleen pystynyt samaan tapaan keikkailemaan ja sullakin tavallaan vasta tässä vaiheessa nyt on silleen kunnon festarikesä, niin mitä ajatuksia siitä? Millaista se on? On se tietysti silleen harmi, että debyyttialbumi tuli jo 2 vuotta sitten. Ja sitten tavallaan nyt vasta pääsee soittamaan niitä biisejä kunnolla ja tälleen. Mutta sitten toisaalta, mikä tämä on hopeareunus pilvessä vai mikä ikinä onkaan tämä sanonta, niin tänä aikana ehtinyt tulee lisää musaa, mitä jengi on ehkä kuunnella tälleen. Niin ehkä keikolla sitten erilainen energia, kun on tullut pari biisiä lisää tälleen. Okei. Okay. Pihlajan festarivinkit. Go. Numero 1 on se, että älä aloita juomista heti aamulla. Koska hyviä keikkoja aina illalla myöhään ja sit sä oot niistä out. Numero 2, pidä sun kaverit lähellä, koska festareilla toi puhelin ei monesti toimi. Ettei kellekään käy mitään ja ette eksy toisistanne. Tän kesävinkki, niin tulkaa jokaiselle Pihlaja-keikalle, mihin vaan päästä. Hyvä vinkki. Kiitos Pihlaja. Keikkaillut myöskin sillään tässä korona-aikana, niin mikä fiilis sulla on nyt päästä starttaa tämmönen kunnon festarikesä? Tosi hyvä fiilis on aloittaa tää festarikesä. Mä tykkään keikkailla tosi paljon. Nyt meillä on semmi uusi kokoonpanokin, että meillä on jossain keikoilla bändi, kuten täällä. Meillä on rumpali ja saksofonisti ja synisti. Niin hölli, uusia biisejä pääsee vetämään, niin ei oo silleen vielä itsekään kuluttanut niitä loppuun. No mikä on onnistuneen liven salaisuus? Sellainen halu vaan esiintyy oikeesti ja hiffaa sen ihmisten energian siinä yleisössä, että mitä ne niinku haluu ja mitä sä haluat. Ja vaan vetää täysin. Liikaa miettimään kuitenkaan silleen muutti mielipiteitä. Kun sä oot siinä lavalla, niin sit sä oot se star. Mikä sulla on silleen fiilis siitä, kun tavallaan säkin oot isommin breikannutta niinku korona-aikana, kun ei oo päässyt vielä silleen vetää sellaisia täysiä festarikesiä. Niin mikä on tavallaan sun siinä se fiilis nyt sit lähteä tähän? Tosi hyvä fiilis. Silleen, että nyt on saanut jo vähän maistiaista klubikeikoa, että siellä on jengiä ja ne laulaa biisiä. Niin kyllä mä innolla otan. Keys got the keys! Miten menee? Hyvin menee. What are you working on right now at the moment? Songs and music. I'm working on the music all the time. No, miltä tuntui starttaa tälleen kesä täällä YleX-pop-festareen? So, hyvä fiilis. I'm really happy to see this kind of thing. I hope today people enjoyed my show because it was... I felt myself great for what I did, you know. There's always something, you know, you should have done better, you know, like that. But for me, this is 100% and I'm really happy. Kiitos, Keys! Moi Viivi! Moi! Miten menee? Erittäin hyvin. Sä oot silleen, no, vuoden tulokas ja oot niin kun breikannut isosti silleen koronan aikana. Niin millaista se on? Silleen, että
iso läpimurto sellaisena aikana, kun ei silleen tavanomaiseen tapaan voi esimerkiksi tehdä keikkoja. Mä veikkaan, että se on ollut kaikille tosi vaikeeta toi koko aika, kun oli toi korona. Ja nyt nimenomaan oli, tai musta tuntuu, että se ei enää oo, tai siis silleen, että se ei enää oo. Niin kuin thank God, nyt kun tuli nää toi niin kuin vuoden tulokas ja kaikki, ja nyt alkaa ne keikat, niin nyt on jotenkin silleen tosi valmis tavallaan, tiedätkö, niihin keikkoihin. Mitä sä kelaat, että mitä vaikutuksia sillä on, että niin kun tavallaan vasta tässä vaiheessa pääsee, tiedätkö, keikkailemaan kunnolla? En mä tiedä, mulla on vähän sitten sekin, että kun mulla tuli levy vasta niin kuin muutama kuukausi sitten, niin jostain niin mä olin julkaissut vasta 5 biisiä, niin sit se on vähän vaikea mennä tekemään niin kuin keikkojakin silleen 5 biisillä tavallaan, kukaan ei niin kuin tiedä niitä biisejä. Mutta olisihan niitä keikkoja varmasti ollut niin kuin viime kesällekin, mutta mä oon jotenkin koittanut olla ajattelematta sitä liikaa, ja sitten vaan niin keskittyy tähän kesään, koska mulla on oikeasti tulos niin siistiä keikkoja tälle kesälle. Mikä fiilis sulla tulee silleen nousta, tiedätkö, isojen yleisöjen eteen silleen viivinä artistina omille keikoille? Tähän mennessä se on ollut vaan ihan sairaan siistiä. Ja sitten jotenkin mä just niin mietin sitä paljon, kun ei tiennyt yhtään, kun alkoi tekemään keikkoja, miten se jännitys tavallaan, tiedätkö, niin ottaa avallaan vai ottaako ees. Niin sit se on jännä, että mulla on niin käynyt silleen, että mua jännittää aina ennen keikkaa. Silleen niin sopivasti, mutta sitten kun mä pääsen lavalle, niin sitten mä en niin jännitä enää ollenkaan. Siis silleen, kun on halunnut tätä koko elämä, niin sitten jotenkin henkisesti on tosi valmis tähän. Ja sitten ollaan tietenkin treenattu tosi paljon ja hiottu setti kuntoon ja kannattaa tulla katsoa. Semmoinen välihuomio festarikesään ja nimenomaan tähän 2020 kesään ja miksi me lähdetään pyörimään festareilla ja raportoimaan sieltä on, että koronapandemia kolahti kovaa nimenomaan tapahtuma-alaan ja ne negatiiviset vaikutukset iski isosti. Yleisötapahtumien kävijämääriä rajoitettiin isosti ja myös kiellettiin kokonaan. Ja tämän taloudelliset vaikutukset on ollut merkittäviä. Osa tapahtuma-alan yrityksistä ei pystynyt ollenkaan toimimaan pandemian aikana ja rajoitusten aikana ja osa sitten pystyy esimerkiksi duunailemaan just jotain virtuaalisettejä. Ja iso keskustelu, mikä monien mietitytti kaiken tämän aikana, oli myös alan arvostuksen puute. Niinpä nyt sit on kiinnostava silleen vähän tutkailla, että mikä on tilanne tällä hetkellä. No, Teemu, miten on yläkoulun valmistelu mennyt tänä vuonna? Todella hyvin, ja kyllähän tämä alue alkaa näyttää pikkuhiljaa valmiilta ja yleisöä vaan huutaa paikalleen. Kyllä me bileet saadaan aikaiseksi. Ja. Heti kun on bajamajat, niin on festa. Eikö okei? Siitä tulee pikkusen tuoksuja. Miten on ollut erilaista verrattuna just kahteen viime kertaa, kun on ollut virtuaalinen poppi, niin miten tämän valmistelu on erottunut siitä? No siis todella monella tapaa ja niin kuin sitten vähän ehkä häkeytyi itsekin, kun tätä alkoi. Niin kuin, totta kai suunnittelut ja kaikki muuttuu. Aikaisempien poppien perusteella on ollut niin kuin, osa on ne tietyt asiat ja rutiinit sieltä, mutta niin kuin, sitten se, että niin kuin muistaa ne yleisö, ne on oikeasti tää paikan päällä. Tänne tulee jengiä bailaa bändejä, että niin kuin mitä kaikkea se yleisö kaipaa, tarvii. Miten sä tapahtumatuottajana näet, että miten festarit voi tällä hetkellä? Festivaalithan voi todella hyvin. Ja itse asiassa tänä vuonnahan on enemmän festivaaleja tuossa kuin esimerkiksi ennen koronaa. Ei. Toisin sanoen paljon on siirtynyt tapahtumiin, paljon on kahden vuoden aikaa tullut uusia tapahtumia, festivaaleja ja muuta. Että siinä mielessä festivaalit voi hyvin, ehkä tietyllä tapaa jopa liian hyvin. Nyt alkaa olla jo vähän ylitarjontaakin joissakin määrin, mutta toisaalta, koska voi olla liikaa festivaaleja, että niin kuin kesästä tulee kyllä upea, hieno. Ja mä veikkaan, että kyllä niin kuin yleisö tulee välittyä ja ole hieno kesä, kun kahden vuoden tauon jälkeen lavat soi, esiintyä lavoilla ja taas päästään bailaamaan, niin kyllä mä veikkaan, että tulee vuosiin paras festarikesänä. No jatketaan sitä festarifiilistelyä. Mikä on sun jotenkin tällaiset eeppisimmät festarimuistot? No kyllä mä tuossa aikaisemminkin sanoin, että kyllä ne varmaan ne Blockfestin sillä omat keikat, ekat omat soolokeikat, että nähdä se teltta täynnä jengiä ja laulamassa niitä biisejä tosiaan sillä lailla, ettei mun tarvi edes jotain biisiä vetää. Niin se on itselle sillä lailla semi niinku humbling kokemus sillä, että vitsi, että onko tämä oikeasti näin iso ollut nähdä se tavallaan. Sitten, kun se on rappifestari, niin siellä saa sitä parasta yleisöä. Niinpä. No mitä sä näet, että pandemia-aika ja silleen, no, tapahtuma-ala on silleen, kokenut siinä kovan kolauksen, mutta miten sä näet, että tämä on niin kuin, vaikuttanut nimenomaan sun uraan ja esimerkiksi keikkailuun? No ehkä henkilökohtaisella tasolla sillä on osannut miettiä vähän enemmän, että mitä haluaa. Oli kiva ottaa tommonen stoppi, että se tuli vähän niinku väkisin, että mä oon
siihen asti keikkaillut. Okei, kerran vuodessa pitänyt joku pikku breikin, mutta sillä niin monta vuotta, 10 vuotta jotain keikkaillut sillä aktiivisesti, niin kyllä se pisti miettiä, että mitä haluaa, ja sitten pisti myös miettiä sen, että minkälaiseksi mä haluan mun tulevan keikkavuoden, sitten kun tää taas lähtee käyntiin, ja sit just sitä, että ei niin välttämättä ihan koko ajan sitä juoksemista joka viikonloppu monta pientä keikkaa, vaan niitä isompia keikkoja, jotka on niinku paremmin toteutettu. Blind Channel. Te olette ollut ei-Suomessa rundilla niin sanotusti, niin miten teillä on mennyt? Sillään haluan kaikilta kommenttikierroksen. Hurjaa ja tuntuu niin kuin olisi ollut pesukoneessa. Me olimme matkalla 31 000 kilometriä 68 eri kaupungissa. Soitimme 60 keikkaa ja lensimme paljon ja ehkä joimme pari bissejä ja pari viinipulloa ja söimme ehkä vähän huonosti ja nukuimme vähän huonosti, niin se aiheutti tämän olotilan. Ymmärrettävää. Rokunnelma elää ja voi hyvin. Oli tosi hauska reissu. Meni helvetin hyvin, oli tosi nastaa ja mitä niin kuin Joel sanoi, 14 maata käytiin läpi, niin on se ihan käsittämättömän siistiä. No mitä te odotatte nyt silleen Suomen festarikesältä 2022? Tosi siisti olla takas, on tässä meidän homecoming game fiilis. Tosi siisti olla takas Suomessa ja nyt on aivan tosi siistejä festareita. Meillä on iso tuotanto. Me odotetaan aivan hyviä keikkoja niin meiltä kuin kaikilta muiltakin. Tosi siistiä tulee. Joo, meillä on ihan täysin uusi show ja tää on niinku todella on point niinku nyt koko meidän show puoli, niin odotan ihan helvetissä koko kesää. Tästä tulee erittäin hyvä. Kiva olla Suomessa, puhua suomea ja nauttia saunasta ja järvistä ja tikkaan. Saa puhua suomea, ei tarvitse aina puhua enkkua, vaikka sekin on kiva. Mitkä on Blind Channelin parhaat festarivinkit? Semmoset jotenkin must-jutut vinkit festarikesää. Never stop the madness. Never stop the madness. Ja kohta vedetään taas. Kyllä. Tämmönen, sieltä tuli hyvä vastaus, mutta ehkä mä sanoisin, että kannattaa juoda muutakin kuin alkoholia. Kuulitte sen täällä. Festarikesä 2022 edessä. Ihana kunnon live festarikesä. Mitä sä odotat eniten tältä tulevalta kesältä? No mä totta kai odotan, me päästään vetämään meidän settiä. Meillä on siis ehkä parempi kuin koskaan toi nyt. Ja toiseksi mä odotan, me pääsen näkemään kaikkien muiden keikkoja. On paljon sellaisia artisteja, jotka ei ole vielä ehtinyt keikkalavoille. Ne on vähän niin kuin kasvanut isoksi tässä pandemian aikana. Niin kuin vaikka Viivi. Niin mä haluan nähdä Viivin keikan. Eri musiikkialan toimijat äänesti sut alan vaikutusvaltaisimmaksi mielipidevaikuttajaksi. No ensinnäkin, miltä tämä tuntuu susta tää niin kun äänestystulos? Se tietysti johtuu siitä, että on ikään kuin julkisuuden henkilö ja sitten kun sanoi jotain mielipiteitä, niin sitä helpommin sitten uutisoitiin. Ja mä itse koen sen silleen, että mä toivoisin, että media kuuntelisi meidän niin kun alan edunvalvoja, meidän niin kuin asiantuntijoita, vaikka niin kuin järjestöjen johtavia ihmisiä. Että en puhunut omiani, vaan ikään kuin vein kentän puolesta silleen, että toivoisin, että ei tarvitsisi olla se viihde julkisuuden henkilö, josta sitten, että pääsee ikään kuin sit esille. Onko sulla jotain semmoisia juttuja, mihin tavallaan nyt tänä kesänä tai tänä vuonna olisi hyvä erityisesti kiinnittää huomioon? Jotain semmoisia asioita, mitä olisi hyvä nostaa esiin? No nyt on tullut ehkä vähän ristiriitaista viestiä siitä, että onko niin keikkalippuja myynti vai ei. Mä ymmärrän, että yleisö vähän jännittää ostaa ehkä etukäteen, mutta monille tapahtumille se on toki tärkeää, että jos sä niin tiedät, että sä oot menossa jonnekin, mutta sä et ole vaan vielä, että jos sä vaan pystyt, niin hankin se lippu sinne kesäteatteriin tai jonnekin, että se ei peruta sitten. Nythän on peruttu keväältä monta kiertuetta ja on ymmärrettävää, että tosi monet toimijat ei halua sellaista viestiä eteenpäin, mutta oikeasti kulttuuriala on tosi niin kuin toipilaana ja vasta jälleenrakennuksen niin kuin vaiheessa. Ja on tärkeää osoittaa tuki niille, kenestä sinä tykkäät, tai oli se sitten operaa tai tanssia tai heviä tai mitä vaan se voi olla, niin, tai kuorolaulua, niin osoita se rakkaus nyt ja tue sitä. Niinpä. Hei, kiitos paljon ja ihanaa keikkaa, Vesala. Kiitos. Mitäs te odotatte festarikesältä 2022, kun on paljon festareita ja muuta silleen, vähän niinku normaalia tapaa, pitkästä aikaa? No se oli ihan vaan niinku oikeesti, että pääsee ihmisten ilmoille ja no etenkin keikkoja, mut vasta niinku festarikokemus, tiiätsä. No mulla on eka festarikesä, niin me ollaan hiattu bändi ihan sairaaksi ja show, tulee hullu show.
Mä ootan vaan sitä. Millaista on tavallaan se, että on niinku just artistina silleen kasvanut isommin tällaisena aikana, kun ei ole ollut tiiäks, silleen päässyt normisti keikkailemaan? No mä oon saanut ainakin silleen alustan kasvaa, tai niinku rauhan kasvaa. Et musta tuntuu, että jos mä olisin heti niille keikoille päätynyt, niin sit mä en ehkä olisi ollut valmis vielä. No mä käytin ehkä se ajan vaan just siihen, että se musan tekemiseen. Et sit mä olin siellä studiolla. Mitkä on teidän parhaat festarivinkit? Ehdottomasti älä kuuntele muita, mene sun oman pään mukaan, koska sit sä päädyt, jos sä kuuntelet muita, sä päädyt ihan väärille keikoille. Mee seikkaile, oo yksin, nauti. Jos voit olla yksin, jos niin, jos on turvallista olla yksin. Siis en mä tiedä, hyvä fiilis. Kesäkumit. Kesäkumit, just näin. Missä on etän kesäkumin bagi? Mä näin täällä semmosen bagin täynnä kesäkumin. Damn! Kesä lähestyy, niin ihmisillä on tää aika, niin noi kumit häviää aika äkkiä, jos niitä ei vahdi. Kiitos YleX Pop 2022. Tästä starttaa festarikesä 22. Hei, mihin festareille sä oot menossa? Mistä sä haluut, että me tehdään sisältöä? Me tullaan tekemään nimittäin tällaisia juttuja myös muista festareilta. Ja kenet artistit sä haluaisit kuulla kelloin?